här i Stall Holmlund tycker jag om att använda olika metoder för att få hästarna att må bra. Vi använder regelbundet massörer och hästfysioterapeuter och den här kryobehandlingen. Och jag kallar ju kryobehandlingen för Iceman. Tällä hevosella Lilla Kuppenilla niin lavat oli niin kireet, että sinne ei sormet juuri mennyt. Ja tää on ottanut niin hyvin hoitoa vastaan, että nytkin pieniä kireyksiä. Kohta voidaan kokeilla, kun hoidetaan, että miten se sormi sinne uppoo sitten. Joo, tääkin on tuttua hoitoa. Joo, ei oo mitään hätää. Nyt käydään noin lihasten kiinnityspaikat tuossa läpi ja annetaan sitä hiilidioksidia sitten. Verran se termosokkialueelle käy. Sinne tavallaan sen karvatupen alle. Se menee sinne lihakseen, se pääsee sinne tuntoreseptoreihin, kylmäreseptoreihin vaikuttaa. Oma hevonen nauttii. Nyt kun kokeilee, niin tämä vaikuttaa välittömästi. Niin kuin huomaat, hevonen vaan tykkää, kun sen laittaa kyynärpäätä myöten, joo. Tää on ehkä yksi parhaista hevosista, mikä ottaa tämän hoidon hyvin vastaan. Hiilidioksidimikrokide, -78 asteinen tuohon ihon pintaan. Ja se vaikuttaa, ja myöskin tuo paine ja tuon suihkun värähtely vaikuttaa hermoihin ja hermopäätteisiin. Ja mitä hermopäätteitä siinä on, niin siinä on semmoisia päätteitä, jotka aistii painetta, kipua ja lämpöä. Ja kun se tilanne muuttuu nopeasti, tulee se termosokki, niin siitä lähtee viesti aivoihin ja aivoista tulee refleksi, että tällä alueella on kriisi. Nyt pitää ruveta hoitamaan tätä aluetta sillä tavalla, että annetaan sitten niin kuin harvemmin, niin muutama kerta viikkoa, mutta vähän pidempiä hoitosessioita. Koska se vamma on todennäköisesti ollut siellä pidempään, niin vähän tarvii pidempi hoito, että saadaan se termosokki niin kuin varmasti tulemaan sille alueelle. Ja sitä voi ainakin antaa sitten niin kuin kovemman rasituksen jälkeen. Se on vähän niin kuin aina tapauskohtaista ja yksilökohtaista, kuinka sitä hoidetaan, mutta tämä on niin kuin se lähtökohta, että akuutissa vähän ja usein ja kroonisissa pidempiä hoitosessioja vähän harvemmin. Huippukylmähoidossa niin kuin se pääasia on, että tällä niin kuin käynnistetään kehon omat paranemismekanismit sillä tavalla, että tiputetaan hoidettavan alueen lämpötila muutamassa 10 sekunnissa normaalisti tuohon vähän päälle nollan. Se on semmoinen epäluonnollinen reaktio, ne kehossa ei ole mallia sille kuinka reagoida ja se joutuu vähän semmoiseen shokkitilaan ja se käynnistää ne kehon omat mekanismit. Ja se on tämä ydinjuttu, mitä tällä Cryonic-hoidolla tehdään. Första gången vi behandlade lilla gubben med det här så blev den jättemycket bättre genast.